Alexander-tekniikka on menetelmä, jonka kautta voidaan oppia pois sellaisista tottumuksista, joita emme halua kantaa mukanamme. Alexander-tekniikka on tärkeää sen takia, että siinä päästään tutkimaan hyvin syvällisesti sitä, että minkälaista ihmisen toiminta on, minkälaisiin ajatuksiin se perustuu ja miten sitä voisi ohjata sitä omaa toimintaa niin, että se olisi mahdollisimman tasapainosta. Jos ei ole mitään kiinnostusta muuttaa omassa elämässään tai omassa toiminnassaan yhtään mitään, niin silloinhan Alexander-tekniikka on korkeintaan vähän niin kuin ergonomiaa. Mutta jos on kiinnostunut siitä, että voisi toimia itselleen edullisemmalla tavalla tai esimerkiksi päästä käsiksi omaan luovuuteensa uudella tavalla tai vaikka jos kärsii jostain kivuista tai tämmöisistä arkielämää haittaavista asioista. Ne on kaikki sellaisia impulsseja, joissa meidän nämä tavanomaiset reaktiomallit tulee sen muutoksen tielle. Alexander-tekniikan tunneilla saa käsillä tapahtuvaa ohjausta siitä, että miten mä reagoin, miten mä liikun. Ja samalla kun opettaja ohjaa käsillä, voi saada myös sanallista palautetta, että mitä siinä itse asiassa tapahtuu. Usein, jos multa kysytään, että kuinka monta tuntia nyt kannattaisi yksityistunnella käydä, niin mä ehdotan yleensä sitä, että ottaa 2-3 tuntia kokeeksi, katsoo sen kautta, miten tämä menetelmä sopii sinulle. Ja sitten usein kyllä tarvitaan runsaampi tuntimäärä. Sitä on hirveän vaikea määritellä, kun ihmiset tulee niin eri tilanteista itsensä kanssa. Loppujen lopuksi ei ole sellaista tilannetta, että mä nyt menen tänne ja teen vähän tätä Alexander-tekniikkaa ja sitten mulla on tää muu elämä täällä, missä kaikki sörstelit menee niin kuin aina ennenkin, vaan siitä tekniikasta tulee osa sun selviytymistä arjessa ihan parhaimmillaan niin kuin ihan koko ajan. Alexander-tekniikka sopii ihan kelle vaan.